Näillähän on nimet näillä henkisillä. Ja tämä vesihan oli uusi elementti, niin tuli nämä Elsa ja Esteri tuli sitten niin sen ajan menestysiskelmiä mukana. Hyvin se on palvellut ja hyvin se on toiminut. Ei siinä ole ollut mitään suurempia. Ainakin toivotaan, että tämä olisi helpompi, ihmisystävällisempi kone huollettavaksi kuin tämä vanha oli. Siinä on paljon sellaisia puutteita, jotka on tosi hankalia toteuttaa. Vanha kone niin asettaa rajoituksia värien suhteen. Painon puolella niin laitteiston ikääntyminen ja värikapasiteetin riittämättömyys. Niin Mä en suostuisi niin kuin päivääkään tekemään enää niin kuin tämän jälkeen niin kuin toisin näitä hommia niin kuin ennen. Että kyllä tämä niin kuin ilman muuta, tässä ei ole mitään muuta tietä. Entiseen painokoneeseen verrattuna niin me pystytään neliväriasiakkaan toivomuksia ottamaan enemmän huomioon. Se tekniikka kun muuttuu, niin silloin muuttuu jokaisen työtavat. Nyt voidaan sanoa, että tästä alkaa ne työt. Hallissa ei riittänyt korkeus eikä tietystikään lattian kantavuus. Muuten seisotaan edelleen vanhojen seinien sisällä. Kun 80 kuormaa sieltä tulee, niin kyllä nämä loppupää on aika sujuvasti jo saatu tulemaan. Ensinnäkin kartoitettiin postituksen tulevat tarpeet joka osastolta niin ilmoituspuolelta kuin tilaajamarkkinoilta ja sen jälkeen ruvettiin tutkimaan tietenkin sitten niitä, että mitä laitteistoja on markkinoilla ja niiden yhteensovittaminen sen tarpeisiin, niin sieltähän ne argumentit löytyi, millä tämä sitten niin kuin tilattiin. No, lehtitehdas tai meidän uusi painokonehan tarkoittaa käytännössä sitä, että me voidaan tehdä sellaista lehteä, johon meillä ei aikaisemmin ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia, kokonaan uuden sukupolven lehteä, eri näköistä, täydellistä. Pojat tekee kaikkea se, että se homma pelaa. Se, mitä henkilöstö panostaa tähän, niin se aika on omaa vapaa-aikaansa ja muuta, niin se on tosiaan suuri. No nyt alkaa sitten tiukka opiskelu siihen käyttöön vuodenvaihteen jälkeen ja mennään tänne uudelle koneelle. Erilaista koulutusta. Laitevalmistajan koulutusta ja sitten työnopastajien koulutusta. Henkilökunnan kouluttaminen on ollut nyt tapetilla ja lisäksi ollaan jouduttu vähän aikaa toimimaan vanhalla että uudella, mutta hyvin tyytyväisiltä kaikki vaikuttaa. ei uusi tekniikka sinänsä pelota, että jos siihen saa kunnon koulutuksen ja kone on hyvä ja toimiva, niin kyllä se siitä sitten liikkeelle lähtee, kun ennakkoluulottomasti vaan haluaa oppia uutta ja kyllä sen oppii silloin, kun koulutusta saa. Tehdään tämä homma varmasti Suomen ennätysajassa, eli näin iso lehti siirretään elektronisesti valmistettavaksi lehdeksi, niin tämä on tosi nopea aikataulu. Sanotaan tullut inhimillisempi työskentelypaikka. Värikkyyskapasiteetti, se on jotain uutta tässä maassa, koska jokainen rata on nelivärirata. Lukijan kannalta lehti tulee olemaan tulevaisuudessa parempi kerran, se tulee olemaan värikkäämpi. Saadaan värikkäitä kuvia ja saadaan graafisesti ilmastua asioita, eli tulee ymmärrettävämmäksi se lehti. Ja ilmoittajan kannalta tilanne on ihan vastaava, että
Se saa sinne nelivärisivun, mihinkä se haluaa lehteen, kun tulevaisuudessa joka sivu on nelivärisivu. Nyt voidaan niin kuin tavallaan kohdistaa asiakaskunnalle, mille se mainos halutaan. Elämä on värillinen, miksei lehtikin. Sehän kuvaa hyvin paljon tätä uutta tuloa, mutta kuitenkin tämä, siis tuommoiselta niin lukuarvoltaan, niin tämä lehtihän perustuu tämmöiseen vankkaan niin perinteiseen typografiaan. Että Siinä on tiettyjä klassisia piirteitä, tiettyä niin kuin, klassista typografiaa ja sitten se uusi maailma ilmenee niin kuin täytenä värillisyytenä. Ja Sitten jatkossa se palvelee ilmoitusasiakasta, kun he haluaa esimerkiksi urheiluosastoon ilmoituksen, niin me pystytään sen varmuudella sinne saamaan. Tämä uusi liitteistyslaitehan on lähtenyt siitä, että periaatteessa voitaisiin tehdä sieltä yksi lehti erilainen kuin joku toinen. jokaisella osastolla on oma tämmöinen tunnusväri. No Aamulehden kannaltahan tämmöisessä konehankinnassa on tietysti tärkeintä se, että voidaan vastata tulevaisuuden haasteisiin ja voidaan lukijalle taata turvallisesti aikataulussa, että lukija saa sellaisen lehden kuin mistä lukija maksaa. Elefantti. Sehän voisi olla joku tämmöinen nopeasti hiipivä gaselli tai joku muu, joka tekee hienoa jälkeä, upea sujuva tekniikka. Tämä on vuoristorata. Voisi sanoa, että meillä on tässä nyt sitten Porsche-moottori kyllä. Kyllä tästä kierroksia lähtee. Sanoisin, että se on Volvo aika pitkälle. Easy Rider. No taittolaitteesta, että se on niin kuin Rolls Royce. Olisiko viidakko jotain? Kyllä se, no sitä nyt voi verrata vähän samanlaiseen uudistukseen, kun Ruotsissa siirryttiin aikanaan vasemmanpuoleisesta liikenteestä oikeanpuoleiseen liikenteeseen. Kyllä se sitä rataa suurin piirtein.